No niin, nyt jatketaan grindaamista. Vaihdettiin puhelinta. Oli vähän huono puhelin, tuo entinen puhelin. Moi. Okei, no niin. Sitten siihen kanavalle ei pysty laittamaan niitä pitkiä videoita. Se on kai 2 minaa pisin. No, entäs me se YouTube kautta laitan linkki? Mikä? Se YouTube-linkki. Ai niin kuin sulla on se YouTube-kanava? Voitais laittaa. Ring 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 ring. Ai. Mitä? Missä se nyt tossa on tietysti? Okei, nyt oli hyvä. Etkö kimpaleita tai mihinkään? Mitä? Vai näitä? Niin. Tarvitseepas. Laittaa niitä johonkin. Tuo on vähän outo, mutta... No niin, nyt missäs päin se kylä on? Kylä ollaan. Oh shoot. Ja me pelataan vähän perunalla koneella, että me sitten myöhemmin omalla koneella videoita. Sitten joskus viikonloppuna, mutta tänään tehdään jotain klippejä. Pitäisikö tehdä Line Riderista? Ok. Tehdään jossain vaiheessa, ei vielä. Mä laitan vähän. Ihan saada vaan niin paljon valoa. Olisiko ne nyt? Nyt. Kattokaa mikä tuolla. Se on Blacksmithi. Mä vielä vähän säännän tätä kameraa. Saada vaan niin paljon kuin haluat. Oi. Hauskoja ääniä. Nyt tulee vähän isompia ääniä. Jaa. Okei, ei pistetä noin isolle. Tulee klippi huonoksi, sit tulee heittää. Siinä on hyvä. No niin. Se ei ollutkaan. On täällä Blacksmith jossain. Ei toi on Blacksmith. Tää on Blacksmith. Ei oo. On. Käypä kattoo, onko täällä kylässä. On tää Blacksmith-tyyppi. Ei oo. Miksi myös haarniskaseppä? Blacksmith. No käy kattoo. Onko täällä sitten se todistaa? Kyllä mä tiedän. Toi ei ole. Oh. Laittakaa yläpeukku, jos toi oli Blacksmith-tyyppi, ja laittakaa alapeukku, jos ei ollut. Ei kun tilaus. No joo, tilatkaa kuitenkin. Niin no, mutta siis katsokaa, ei oo pakko tilaa. Te voitte kuitenkin katsoa näitä, mutta se te sponsoroitte meitä, jos te tilaatte meitä. Siis kun on tarpeeksi tilaajia, niin me voidaan tehdä kaikki spessuja. Mitä lie. Kaikkea kivaa voidaan tehdä, jos te tilaatte. Sitten kun meillä on yli 1000 tilaajaa, niin me saadaan rahaa siitä ja sitten me voidaan tehdä enemmän videoita. Oota hetki, niin mä tajusin, kun toi on tuolta ylhäältä vähän tuolla. Jos mä nostan ton. Nyt se on kyllä vielä huono.
Hyi. Se ei täällä vissiin ole. Ota noin heinävaalit tosta vierestä. Joo. Kuuluukohan tossa äänet hyvin? Se nähdään sitten. Onko sulla kapkuutti? Ei nyt Iirolla. Mietin vaan, että voitaisko editoida. No Iiro on hyvä editoimaan, niin pyydetään Iiroa. No mutta eikö mä vois editoida? Mäkin on. Mutta Iiro oikeesti. Niin on mäkin. No, kyllä mä uskon, että Iiro on parempi kuin sinä. No joo. Vallakin katon tästä toisesta näytöstä. Nyt sänky liian kauan. Laittakaa sitten kommenttiin, että mitä toivotte joululahjaksi. Se olisi ihan kiva kuulla. Sitten voitaisiin tehdä semmonen video, missä katsotaan, kun porukka tekee videoita. Sitten mä kerron joku kerta mun DC-palvelimen, Discord-palvelimen sen nimen, niin liittykää sinne, niin voitte laittaa kuvia niistä kaikista jutuista, mitä teillä on. Mutta sinne ei saa laittaa sit mitään asiatonta. Jos sinne laittaa asiatonta, niin murre. Joo, sängyn alle tulee mörkö, jos laitatte jotain. Niin, sängyn alle tulee mörkö. Tulee pelottelemaan teidät pois sieltä talosta, kun te ette uskalla enää olla siellä. Ota noita heinävaaleja lisää. Mä kerään nää porkkanat. Syö niitä porkkanoita, että saat ruokaa. En mä niitä syö, kun mä teen niistä kultaisia. Niin. Mulla on semmosessa serverissä kotona, mulla on semmonen, tai Java-versio on. Niin mulla on semmosessa serverissä nimeltä Realmi. Ei ole sponsorointi tai yhteistyö, mutta kuitenkin Realmi on semmonen. Niin meillä on semmonen joku 1000 palikkaa iso semmonen, mikä se on, farmi. En tiedä, onko se ihan 1000 palikkaa. Se on varmaan 500 ehkä. Semmonen iso porkkanafarmi, jossa on bone media. Sitten me tehdään niistä, katsotaan, mitäs ne on. Tehdään niistä kultaisia ja sitten myydään ne rahaksi ja sit saadaan paljon rahaa. Ja mä voin sitten tehdä joku päivä sellaisen video, että mä esittelen mun ja mun isovelin sellaisen yhden maailman. Se on ihan hullu. Ei oo yhtään kreatiivää. Mä en kerro siitä oikein mitään, mutta näette sitten. Ja mä voin tehdä semmoisen esittelyn. Seuratkaa, jos haluatte nähdä se. Joo. Ja mä voin tehdä semmoisen esittelyvideon, missä mä... Ai kakki. Mä voin tehdä semmoisen videon, missä mä esittelen mun kaikki baset ja nää siinä Realmissa, niin saatte tietää, että minkälainen mä oon. Miks tää hemuli ei Ei varo, kohta se lähtee. Ei lähde. Kato, mä oon pilsu 200 liikkuu. Miksi? Ei kun oo. Kohta se lähtee chaseaamaan. Mä oon rippistä, burpaloni luri. Kato, se menee rikki kohta ja ne muuten palaa ne. Atapin Maria mummu kaljella.
Ui pyrppyr atapi. Atapimppi. Oh my god. Juokseen. Laita sillä sykkärillä. Jee. Ironia. 5! Sairas. Ai joo. No niin, me nyt lopetellaan tähän kohti. Tää on ihan hyvä kohta. No niin, moikka. Tilatkaa ja tykätkää. Niin, heippa!